Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Tänään tultiin tämmöselle pienelle pyöränmuotoiselle lammelle, joka on noin 200 metriä halkasijalta. Tavoitteena olisi kokeilla saapiko sitä isoa ahventa tänään tarttumaan vieheeseen. Ja kokeillaan tämmöisellä kumivenneellä tänään, että miten se toimii tuolla aallokossa. Tosiaan niin veitän kahdella vaavaalla ja laitetaan näihin aluksi toiseen tuo lottolippa ja toiseen pikkunen vaappu. Rannasta niin matala tämä lampi, että en usko, että tässä rannassa ihan on kallaa, niin kokeillaan tuolta vähän keskemmältä, että jos sieltä nappaisi. Tuossa tosiaan viime viikolla kävin jo kokeilemassa tämän lammen ja tahtoi olla silloin ongelmana se, että ei pääsi tarpeeksi kauas heittämällä, niin sain semmoisen hullu ajatuksen, että kokeillaan tällä kumivenneillä, että miten se tuolta keskeltä nappaa vaan. Tosiaan käytiin tuossa Tomin kanssa muutama päivä sitten tuolla Hossossa kuvailemassa jaksoa, niin se tulee sitten vähän myöhemmin julkaistavaksi. Siinä oli vähän enemmän tätä editoitavaa. Niin. Eipä siinä, niin lähdetään kalalle. Katsotaan miten kalaa syöpi. Tämän päivän vieheistä niin sen verran, niin että liikkeelle tuollaisella punaisella lottolipalla. Tuo on ollut ihan hyvä, ainakin viimeksi toi, mitä se peittää sille. Sitten toinen on tämä, mikä on itsellä ollut kyllä tosi hyvä aina, niin tämmönen pikkuinen kaksosainen vaappu. Minä muistan tämän merkki, onko tämä Minä rapaalen tämä, joo. Mallista en sano mitään, tämä on niin vanha, että ei pysty sanomaan, mutta lähdetään näillä liikkeelle. Tuo vaappu kuitenkin mennään varmaan päälle metrin syvyyteen, niin vähän niinku syvemmältä ja pinnasta sitten kokeillaan. Ei siinä, lähdetään liikkeelle. No niin, laitetaan uistimet pyyntiin, näkö että lottolippa ja tosiaan sitten tuo vaappu, niin lähdetään vetelemään uistinta. Pyynti, ihan mielenkiintoista kokeilla tälle välillä kalasta, kun yleensä se on aina tuo rannalta heittelyä. Voidaan kokeilla, että miten se onnistuu tuolta vähän kauemmin. Onhan meillä tuppala mahdollisuus saada kalaa ehkä kaksi viettää. Tässä tosiaan semmoisia huhuja kuuluu, että puolen kilon ahvenen silloin aikanaan olisi saatu. Sitähän ei tiedä, sitähän huhuja monenlaisessa. Nyt ollaan tosiaan täällä Suomussalamme ihan lähiympäristössä, niin ei menty tuonne Hossaan asti. Tämmösiä lamppeja ainakaan itellä on tiiässä monttaa tässä ihan kylän pinnassa, niin ihan mielenkiintoista käydä täällä hekkäilemässä. No niin, ensimmäinen kalaa kiinni voi. No niin, katsotaan. Katsotaan mikä kone ahven se tuntuisi olevan. Nypyttää siihen malliin. Katsotaanhan minkä koona. Ei tunnusta kyllä miltä kovin isolta. Vähän mitta. On se ihan hyvä. Oo. Kato perhana. Katoa. Onpa komea ahva. Se on äkkiä se vähintään se 250, melkein 300. Oo, hyvä kala. Ei muuta kuin otetaan matkaan.
niin, otetaan vähän vauhtia. Laitetaan uistimet uudestaan pyyntö. Sehän lähti ihan hyvin liikkeelle tämä homma. Kerittekö 5 minuuttia kalastella? Niin ensimmäinen appura oli jo kiinni. Eikä ihan pikkuinen ollut. Tuommos oli just sopivia paistikaloja. Tämäkin niin pieni lampi tässä menoo vaan uudestaan käyvä, niin ihan hyvä vähän säästellä, että ei niinku hirveästi näitä kaloja tammaa. Katsellaan paljon niitä lakka tulee. Tuleeko yhtä ennen? Ikirassi se taisi muuten unohtua. Se on ollut melko tärkeä homma tässä lammella vaan. No, eipä sille voi mitään. On mulla pari liitsiä. Niillä kokeilla on sitten. Ne on kylläkin kopioliitsiä, mutta eipä se haittaa. Jos sopii pohja, niin eipä niin paljon harmita. Tää nyt on taas on kalaa. No se vaapus. Katsotaan. Ei tämä kyllä isolta tunnu. Ei tämä kyllä ihan mitään. Ei tämä niin iso ollut kuin äsken. Ihan jee, se ei tähän matkaa tämä. Luokkinen vappaa. Tuoma. Tämä 150 grammaa olisiko? Lottolippa ja vaappu, kummallakin yksi kalaa. Tämä on ihan hyvä, hyvä merkki. Taasko siellä on kalaa kiinni? No on! Taas on vaapussa kalaa kiinni. Kato perhe. Nyt on muuten vähän paremman tuntunut taas. Vähän paremman tuntunut kuin äsken. Semmonen, niinku se eka oli, että tää on kaveri pärskki. Ei ihan, mutta tämä on semmonen 250. Tuoma. Hyviä ahvenia. Niin, tehdäänpä semmonen muutos tässä kuitenkin, että tämä lottulippa pois ja laitetaan tilalle kuule tämmönen vaan. Tämä on kyllä aika halappis vaappu, tällä minun on ihan hyvin ahvenni. Hyvin ahvenni, niin kokeillaan piruttia, mitä tämä toimii.
kyllä, mutta siinä on yksi vava, missä irtoaa monesti, niin tuo on vähän tämmönen liian löysä. Ei se kunnon vasta isku. Muuten tuo kyllä sille ihan näppä, että ahve kun nypyttää, niin saapii niinku... Tervi itse se irti. Nyt on muuten kala. Nyt on muuten hyvä kala. Nyt on muuten hyvä kala. Katsotaanko hauki vai ahve. Jos on ahve, nyt on muuten iso. Nyt tähän uuteen vaappuun, mikä on. Ahve se on, mutta... Miten se niin raskaan tuntunut, vaikka ei tämä kummonen. Tämä kummonen on. Minä kahta aluksi tämä isova. Tämä tuntuu, että isova. Ei tämä. Kato vähän kun kaveri pärskki. Semmonen. 150 grammaa. On kalaa kiinni. Oho, nyt on tosi hyvä aha. Kerta kaikkia hieno. Tämä on taas semmonen 2,5 vähintään. Taas on kalaa kiinni, perhä. Vähän yrittää jo pistää vasta. Piru, tämä on vissiin vähän parempi. Nyt on kala. Nyt on kala. Oo. Nyt on hyvä ahve, voi vitsi. Tämä on jo yli 300. Tää on oikein hyvin. Voi 300, niin aika lailla tarkalleen. No niin. Pari tuntia tässä uisteltiin ja 10 kallahasta suurin piirtein käytettiin venneissä. Ja 300 rammanen oli suurin piirtein iso ja 150 rammaa pieni. Eli keskikoko oli ihan kohdalla. Ja tosiaan maha alkaa kurnia sen verran, että pitäisi lähteä autolle päin hiihtelemään. Ja jos tykkäsit videosta, niin painahan tykkää, niin tietää, tehdäänkö näitä vielä lisää tämmösiä. Ja tosiaan laitahan kanava tilaukseen, jos oot sitä mieltä. Mutta eipä siinä sen kummempaa, niin ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.